Saatko oman vaunun? Se on näköjään ihan hirveän tuuri. En laittanut edes kuulokkeet päähän, kun vittu hyppäsin vaan vaunun. Mikä toi on? Hei! Mikä toi on? Jännis! Mikä vittu sulla on? Se on Raptorin biisi. Sitä ees kysyt. Äijästä tullu joku vittu jukeboksi. Niin. Kävelevä boksi. Voi vittu! Maistakaa vittu. Pysku! Aha. Oi! Oi! Näit siä! Tiputit sieltä läskin vittu. Tiputin!